Moi! Tässä on variaatio 4 Upright Style Nagere. Viime videossa tein variaatio 4 Upright Style Moribanan laakean astiaan. Eli aivan sama muoto kuin Moribanassa, nyt vaan Nagere-versiona. Minäpä näytän tätä Sogetsu-koulukunnan valmista piirustusta, jonka mukaan se on tehty. Siinä tulee siis 15 asteen kulmaan kohti vasenta hartiaa, kun täältä päin katsotaan. Siinä on mulla lepänoksa. Hikae tulee 75 astetta kohti oikeaa hartiaa. Ja hikae on mulla tällä kertaa vihreä krysanteemi. Mittasuhteet. Chin, astian korkeus, halkasia, puolet edellisestä, olisiko taas vaaksa. Ja sitten melkeinpä vaaksan verran menee taas tonne astian sisälle. Niin voi olla toinen vaaksa. Ja siinä tulisi tällaiseen 15 asteen kulmaan kohti vasenta hartiaasi. Ja koska se tulee eteenpäin, niin tämän alaosan täytyy istua sitten maljakon takaseinää vasten. Leikataan se vinoon sillä tavalla, että se istuu sinne mahdollisimman hyvin. Tulee mahdollisimman iso pinta, mikä ottaa yhteen maljakon seinän kanssa. Heitetään se rennosti tänne näin. Sinne meni. Se ottaa astian seinään ja siihen ristikon keskikohtaan tukeutuu. Sitten hikae, joka tulee täältä rennosti heitettynä 75 asteen kulmaan. Ja taas, koska se tulee eteenpäin, niin sen täytyy ottaa täältä alaosasta kiinni tänne maljakon takaosaan. Leikataan tämäkin vinoon, että tulee mahdollisimman suuri pinta. Etsitään täältä paikka, mihin se voisi mennä. Nojaa siis astian seinään, ristikkoon. Vähän voi varovasti taivutella. Noin. Ja nyt laitan männynoksia täytteeksi hämärtämään vähän tätä maljakon suuaukkoa. Ja taas ne, mitkä tulee eteenpäin, lentää tänne maljakon takaosaan, ottaa kiinni astian seinään. Samalla nämä lyhyet oksat tukee hikaeta pysymään paikoillaan, koska ne menee hikaen varren yli, niin ne painaa sitä tuonne maljakkoon. Laitan tänne sivulle myötäilemään hikaeta, joten se menee just vastakkaiseen suuntaan. Osuu vinosti sinne seinään. Sitten jos tulee tälle sivulle, niin se osuu vastakkaiseen seinään. Näin. Kaikki oksat ottavat kiinni maljakon seinään, ristikon keskikohtaan ja sitten nämä myöhempään laitetut ottaa tukea myös sin- ja hikaeoksasta. Nyt lisään täytekukat. Tästä löytyy kiva profiili tästä kukasta, kun tämä on litteä. Sekin menee näin, osuu takaseinään ja tukeutuu näihin jo olemassa oleviin oksiin. Tästä oli tarkoitus löytää sellainen profiili, ettei se suoraan möllötä katsojaa. Noin. Toinen ranunkulus tulee taas täältä, osuu takaseinään.
kolmas ranunkulus tulee edestä, osuu takaseinään. Sitten laitan pari lyhyttä lepänoksaa, ettei tämä sin olisi niin yksinäinen ainoa lajinsa edustaja. Mä laitan nämä täältä takaa tulemaan eteen. Ne osuu etuseinään. Näin. Olisiko siinä jo valmis asetelma? Katsotaan. Pitäisikö lepänoksaa vähän karsia tuolta yläosasta? Toisaalta on kiva, että siinä on koristeellisuutta, kun siinä on noita käpysiä. Mutta mä voin leikata tosta jotain vähän pois, niin nähdään miten se vaikuttaa. Siin menee eteenpäin, hikae menee eteenpäin, kaikki täytteet menee eteenpäin, paitsi nämä täällä. Ja toinen suunta. Hikae menee eteenpäin, siin menee eteenpäin, kaikki, paitsi nuo lepänokset. Nähdään taas.